Delphoi-pedagogiikka. Johdanto videon sisältöihin. Videossa kuljetaan alhaalta ylös 4 osa-aluetta. Pohjakerroksessa esitellään Delphoi-metodin keskeiset piirteet ja vaiheet, joiden päälle on rakennettu tämän videon pääsisältö, eli Delphoi-pedagogiikka. Siinä on kyse oppimista edistävistä piirteistä, joiden ansiosta Delphoita suositellaan käytettäväksi muun muassa peruskouluissa ja lukioissa. 3. kerroksessa kuvataan lyhyesti Scrum-metodia, joka tarjoaa Delphoi-yhteensopivan organisoitumismallin oppimisprojektien toteutukseen. Esittely on lyhyt sen takia, että Delphoi Scrumin käyttömahdollisuuksia esitellään myös erillisessä videossa, kuten myös ylimmän 4. kerroksen tulevaisuuden taitoja eli osaamisia, joiden merkityksen arvellaan olevan nousussa kuljettaessa kohti 2030-lukua. Delphoi-pedagogiikkaan liittyy useita muita metodiksin opetusvideoita, joita ovat uudistavan oppimisen lähestymistapoja, ekososiaalinen sivistys, ilmastotakomo ja eDelphi 2020. Ne kaikki löytyvät Metodixin sivustolta www.metodix.fi. Delphoi-prosessin vaiheet. Kuten mikä tahansa tutkimusprosessi, niin Delphoikin käynnistyy siitä, että tunnistetaan joku avoin tutkimuskysymys tai kehittämisen kohde. Niitä löytyy koulusta ja sen ympäristöstä, varsinkin kun tarkasteluja laajennetaan tulevaisuuteen. Tutkimuskohteen voivat keksiä oppilaat, mutta usein sen määrittäjä on opettaja, jota silloin voi nimittää tutkimuksen tilaajaksi. Tutkimusprosessi etenee, kun täytetään muutkin roolit kuin tilaaja. Tärkeä, ellei tärkein tehtävä on Delphoi-managerilla, jonka tehtävä on ensivaiheessa rajata ja tavoitteistaa tutkimuskysymys yhdessä tilaajan kanssa. Manageri tai manageriryhmä suunnittelee, toteuttaa ja raportoi tutkimuksen, eli hänen roolinsa on kutakuinkin sama kuin perinteisellä tutkijalla. Managerin työkalut ovat kysely ja paneeli, joita seuraavaksi kuvataan. Paneeliksi kutsutaan ryhmää erilaisia tarkasteltavan ilmiön asiantuntijoita ja asianosaisia, joita aiheesta riippuen rekrytoidaan sekä koulun sisältä että ulkopuolelta. Osa oppilaista voi keskittyä tiedon hankintaan, muodostamiseen ja jakamiseen paneelissa. Manageritutkijat laativat yhden tai useampia tarkasteltavaan ilmiön kohdistuvia kysymyksiä, joihin asiantuntijat kutsutaan vastaamaan. Jos kysymykset tähtäävät tulevaisuuteen, ne muotoillaan niin, että panelistien näkemykset jakautuvat ilman, että mitään vaihtoehtoa nostetaan toisen edelle. Kun manageri kutsuu panelistit vastaamaan kyselyyn, käynnistyy ensimmäinen Delphoi-kierros. Panelistin vastaus koostuu 2 osasta, joista ensimmäinen on tyypillisesti asteikkovastaus ja toinen perustelu tälle skaalavalinnalle. Panelistit saavat managerin säätelemällä aikataululla näkyviinsä myös muiden panelistien vastaukset, joita he saavat myös kommentoida, samoin kuin he voivat muuttaa omia alkuperäisiä vastauksiaan koko vastaamisajan eli kierroksen. Viime vuosina on lisääntynyt niin sanottu real-time Delphi, jossa kysymykset ja vastaukset ovat reaaliaikaisesti avoina koko kierroksen. Real-time Delphissä järjestetään vain 1 kierros, miksi sen voi suomentaa 1 kierroksen Delphoiksi. Useimmiten Delphoi kuitenkin toteutetaan 2-4 kierroksen prosessina, jossa joka kierroksessa managerit tuottavat uusia kysymyksiä. Kysymykset nostetaan edellisen kierroksen kommenteista ja argumenteista, minkä takia kierrosten välillä on muutaman päivän tai viikon mittainen väli, jotta managerit ehtivät analysoida tuloksia ja valita uudet kysymykset. Kierrosten välillä ja lopuksi tuloksia analysoidaan. Tutkimusraportin sisältö voi vaihdella tulosten kuvauksesta, toiminta- ja päätösehdotuksiin ja diskurssianalyyseistä skenaarioihin. Aristoteleen toiminnan teoriassa erotetaan toisistaan tavoite, tilanne ja menetelmätieto. Hänen mukaansa viisas toiminta mahdollistuu, kun ihmisellä on käytössään oikea käsitys nykytilanteesta, tieto ja ymmärrys siitä, mihin pyritään, eli tavoite, ja keinot, eli menetelmät, saavuttaa haluttu tavoite. Delphoi-pedagogiikka operoi kaikkien 3 tiedon parissa. Delphoi on sokraattinen metodi, jossa kysymykset ovat vastauksia tärkeämpiä. Yksinkertaiset kysymykset pakottavat ajattelemaan asioita uudella tavalla ja ohjaavat tutkimusmatkoille, joiden päätepiste on aluksi tuntematon. Delphoin avaintoimija on Delphoi-manageri, joka voi olla opettaja tai oppilasryhmä. Manageri laatii kysymykset,
jotka sijoitetaan tulevaisuuteen. Tarkasteltavasta ilmiöstä riippumatta mahdollisia tulevaisuuksia on monta, ja se vaikuttaa prosessiin, joka voi sisältää useita kierroksia kysymyksiä, keskusteluja ja vastauksia. Tiedon muodostaja on asiantuntijaryhmä, jota nimitetään paneeliksi. Tulevaisuuskysymykseen on useita oikeita vastauksia, minkä vuoksi niitä arvotetaan sen mukaan, kuinka hyvin ne osataan perustella eli argumentoida. Vastaaminen ja perusteleminen on anonyymiä, jotta argumentointiin liittymättömät valtasuhteet tai henkilökohtaiset ominaisuudet eivät vääristä vastaamista. Hiljaiset ja hitaat saavat myös mahdollisuutensa. Managerit pyrkivät fasilitoimaan niin, että ensivastaamista seuraa toisten vastausten arviointi ja vastaajan myötäkommentointi, joka johtaa dialogiketjuihin ja uuteen tiedon muodostukseen. Paneelin oppimisen tärkeä tunnusmerkki on se, että joillakin panelisteilla alkuperäinen kanta hyvin syin muuttuu. Delfoissa argumentoiva keskustelu ja yhteisöllinen tiedon muodostus on Delfoi-prosessin tärkein laatu. Sen onnistumiseen vaikutetaan valitsemalla paneelin monimuotoinen ja tietoinen vastaajaryhmä, jossa ovat edustettuna tarkasteltavan ilmiön eri asiantuntija- ja intressitahot. Asiantuntija- ja asianosaisuusryhmät luokitellaan, jotta panelistien välisiä rakenteellisia eroja voidaan tarkastella myöhemmin. Paneelin koko pyritään pitämään sen kokoisena, usein 15-30, että se mahdollistaa ryhmän jäsenten välisen sujuvan vuorovaikutuksen. Koulussa ryhmittelyä voi lähestyä myös roolipelin kautta. Koulussa harjoitellaan ja opitaan enimmäkseen sitä, mitä joku muu, kuten opettaja, on jo oppinut. Tällainen oppiminen on uusintavaa ja tärkein osa systemaattista koulutyötä. Mitä pitemmälle kouluissa edetään, sitä enemmän on tilausta myös sellaiselle oppimiselle, jossa opitaan sitä ja sellaista, mitä ei aikaisemmin ole tiedetty tai osattu. Uudistavassa oppimisessa käytetään yksilöiden aivoja ja taitoja, mutta yhtä paljon tarvitaan aivojen välistä oppimista ja yhteistoimintaa sekä osaamisten yhdistelyä. Delfoi-pedagogiikka on työkalu koulun uudistavaan oppimiseen. Yhteenvetona voidaan todeta, että Delfoi kuuluu yhtenä toiminnallisena mallina tutkivan oppimisen menetelmäkirjoon. Tutkiva oppiminen on pedagoginen malli, jossa toimitaan tieteellisen tutkimuksen tapaisesti. Pyrkimyksenä on ymmärtää ilmiötä tai ratkaista monimutkaisia ongelmia. Uutta tietoa rakennetaan sosiaalisesti ryhmässä, mutta tietoa etsitään myös yhdessä sovitun työnjaon mukaisesti. Löydettyä tietoa analysoidaan ja käsitellään kriittisesti ryhmän istunnoissa. Oppiminen tapahtuu spiraalimaisena prosessina siten, että ilmiötä tarkastellaan yhä syvällisemmin. Työn edetessä kohde täsmentyy uusien kysymysten avulla. Parhaaseen tulokseen päästään, jos ilmiö on opiskelijalle aito ja autenttinen. Delfoi-pedagogiikka on menetelmä oppia, jossa oppimisprosessi käynnistetään sokraattisilla kysymyksillä, jotka ovat käyttövoimana dialogille, jonka päämääränä voi yhtä hyvin olla saman tai monimielisyys jostain asiasta tai ilmiöstä, joka on sijoitettu tulevaisuuteen. Ensimmäisessä vaihtoehdossa pyritään valmistelemaan ryhmän yhteistä päätöstä. Jälkimmäisessä prosessissa muodostetaan erilaisia mahdollisia ja perusteltuja tulevaisuuden skenaarioita. Kummallakin lähestymistavalla on paikkansa, kun kontekstina on yksilöoppimista painokkaammin, ryhmän tai yhteisön oppiminen ja toiminnan kehittäminen. Summattuna Delfoissa on kyse tutkivasta oppimisesta, jossa on myös tietoinen pyrkimys vaikuttaa tiedolla ja vuorovaikutuksella. Yhdistetään vielä Delfoi-prosessi ja siinä käytettävät pedagogiset ideat yhteen malliin. Delfoissa on kaksi keskeistä toimijaroolia. Manageri tai managerit vastaavat tarkasteltavan ilmiön käsittelyn suunnittelusta, toteutuksesta ja raportoinnista. Rooli sopii tutkivan oppimisen asetelmassa hyvin oppilaille, mutta niin sopii myös panelistin rooli silloin, kun aihe antaa siihen mahdollisuuden. Managerin tärkeä taito on laatia inspiroiva tulevaisuuskysymys, esimerkiksi tulevaisuusväite, joka tekee selvän eron siihen, mikä on tilanne tällä hetkellä. Esimerkiksi teesi, Berliinin ja Helsingin väliset lennot hoidetaan sähkölentokoneilla vuonna 2035, on kiinnostava muutenkin kuin teknologia mielessä. Se voi tuoda ilmastokeskusteluun ja politiikkaan uusia vivahteita. Esimerkissä toteutuu yksi Delfoi-metodin ja pedagogiikan avainpiirre. Kiistakysymystä käytetään tulevaisuudessa ja sitä kautta tuodaan nykyhetkeen uusia vaikuttavia näkökulmia. Hyvä kysymys on yllättävä ja jakava.
Sellaisena se motivoi taitavan fasilitoinnin auttamana keskustelemaan ja argumentoimaan. Manageristo rekrytoi paneeliin tarkasteltavan ilmiön asiantuntijoita ja intressiosapuolia monipuolisesti niin, että kaikilla keskeisillä näkökulmilla on paneelissa edustus. Valinnassa managerilla on apunaan matriisi, jonka toisena muuttujana ovat eri asiantuntijuusluokat ja toisena eri asianosaisuudet, eli intressit. Valinnassa ei ole kyse kvantitatiivisen tutkimuksen otoksesta, jossa pyritään muodostamaan koko väestön tunnusmerkkejä vastaava satunnaisesti valittu ryhmä vastaajia. Sen sijaan voi ajatella, että kyseessä on otos lainausmerkeissä siitä, mikä on perusteltujen näkemysten kirjo ilmiöstä ja sen kehittymisestä. Manageri kutsuu panelistit vastaamaan kysymyksiin anonyymisti, niin että useimmiten ensimmäinen kanta muodostetaan itsenäisesti tietämättä, mitä muut vastaavat. Määräajan jälkeen manageri avaa kaikki vastaukset reaaliaikaisesti näkyviin, mikä mahdollistaa toisten kommenttien kommentoinnit. Se on edellytys sille, että prosessi dialogisoituu kahden tai useamman panelistin väliseksi argumentoinniksi puolesta ja vastaan. Niin sanottu real-time Delphi-variaatiossa tyydytään yhden kierroksen Delphoi-prosessiin. Kaikissa muissa tapauksissa iteraatiota laajennetaan siihen, että edellisen kierroksen argumentointia ja keskustelua hyödynnetään uusien kysymysten laadinnassa. Uuden kierroksen tuntomerkki on siis se, että siinä on uusia kysymyksiä, joiden perustaan edellisen kierroksen tuloksissa. Kierrosten kautta ilmiön tarkastelu syvenee ja joissakin tapauksissa myös laajenee. Keskustelujen ja kierrosten myötä paneeli on mahdollista transformoitua pelkästä olemassa olevan tiedon keruuyhteisöstä uutta tietoa muodostavaksi ja jakavaksi yhteisöksi. Delphoilla voi pyrkiä näennäisesti kahteen vastakkaiseen lopputulokseen. Alun perin moderni Delphoi mallinnettiin tilanteisiin, joissa oli tarpeen saada moninäkökulmaista tietoa ja näkemystä asiaan, jostain kyettävä tekemään lyhyessä aikaikkunassa päätös. Sellaisia tilanteita tulee eteen kriisitilanteissa, eikä ole sattuma, että malli kehitettiin RAND-instituutissa, joka on Douglas Aircraft-yhtymän perustama think tank Yhdysvaltain puolustusvoimien tarpeisiin. Metodi kehitettiin 50-luvulla ennakoimaan teknologiakehityksen vaikutuksia sodankäyntiin. RANDissa Delphoilla pyrittiin Delphoi-kierrosten myötä lähentymään konsensusta. Monesta näkökulmasta aikaansaatu konsensus on rationaalinen reitti hyville päätöksille, ja sellaisena sitä voidaan soveltaa myös koulun arkisiin päätöksentekotilanteisiin. Delphoin avulla voidaan valmistella yhteistä päätöspolkua, vaikkapa luokkaretken kohteen valintaan. Konsensus Delphoillakin muodostetaan tulevaisuuskarttaa siinä, mitä vaihtoehtoja tulevaisuus pitää sisällään. Siinä kuitenkin pyrkimys tehdä optimivalinta siirtää osan vaihtoehdoista marginaaliin, päinvastoin kuin silloin, jos Delphoissa tavoitellaan erilaisten tulevaisuuksien tasa-arvoista käsittelyä riippumatta siitä, kuinka todennäköisinä tai toivottavina niitä pidetään. Tyypillinen monien tulevaisuuksien kartta koostuu skenaarioista, joita voi pitää eräänlaisina tulevaisuuden käsikirjoituksina, jotka eivät sisällä vain lopputilan kuvausta, vaan kertovat myös reitin, miten nykyhetkestä sinne kuljetaan. Scrum on projektinhallintamalli, jota käytetään yleisesti niin sanotussa ketterässä ohjelmistokehityksessä. Mallissa monitaitoinen, englanniksi cross-functional, ryhmä suorittaa kehitysprosessin alusta loppuun vaiheistuksella, joka perustuu jatkuvaan vuorovaikutukseen ja selkeisiin rooleihin. Ryhmän toiminta on verrattu rugby-joukkueeseen, jossa koko ryhmä pyrkii etenemään yksikkönä ja toimimaan tiivissä yhteistyössä. Scrumin idea ei ole uusi. Tunnetut organisaatiokehittäjät, japanilaiset Hirotaka Takeuchi ja Ikujiro Nonaka, esittivät Scrumin perusideat jo vuonna 1986. Scrum sopii mainiosti Delphoi-menetelmän kaveriksi. Molemmat ovat rakenteisesti vaiheistettuja ja roolitettuja vuorovaikutusprosesseja, joissa pyritään selkeään tulokseen. Tieto, ymmärrys, palvelu, päätös, jota ei aikaisemmin ole ollut. Paino on tulevaisuudessa ja tuloksessa, vaikka tulos ei olisikaan etukäteen tiedossa. Tulos selviää matkalla ja matkanteon mallittaminen onkin molempien lähestymistapojen vahvuus. Scrum täydentää Delphoi-metodia etenkin koulukäytössä, koska se tarjoaa sekä opettajille että oppilaille luontevat oppia roolit, jotka korostavat paitsi erilaista asemointia, myös erilaisia kokemuksia ja osaamisia. Käydään nopeasti Scrum-prosessia roolit läpi
Vaikka perusteellisemmin niihin voi tutustua erillisessä Delphoi Scrum-videossa. Scrum palastellaan kierroksiksi, kuten Delphoikin. Scrumissa niitä nimitetään sprinteiksi, jotka työelämässä on usein viikon mittainen. Työtehtävä paloitellaan sopiviksi osatehtäviksi niin, että ne saadaan viikon mittaan valmiiksi. Koulussa sprintin pituus pitää harkita tilanteen mukaan. Ilmiötyyppisissä projekteissa opintopäivä voi esimerkiksi olla sopiva sprinttijakso. Ensimmäinen sprintti käynnistyy suunnittelukokouksella, johon kaikki osallistuvat. Siinä esitellään projektin tehtävät ja sovitaan ensimmäisen sprintin tehtävistä ja työnjaosta. Tekijäryhmä pitää päivittäisiä kokouksia, joissa kukin esittelee, mitä on tehnyt ja mitä tekee seuraavaksi, ja ilmoittaa, jos tarvitsee apua. Olennaista on, että daily-kokous on informatiivinen. Siinä vain nopeasti käydään tilanteet läpi ja jatketaan sitten töitä. Kouluympäristössä päiväkokouksen jaksotus pitää miettiä uudestaan, kuten sprintitkin. Sprintin päätteeksi pidetään koko toimijajoukon kokous, jossa tekijät esittelevät valmiit tehtävänsä. Siitä kokouksen nimitys, jonka voi suomentaa esityskokoukseksi. Ensimmäisen sprintin jälkeen tähän kokoukseen on luonteva sulauttaa suunnittelukokous sikäli, että sovitaan seuraavan sprintin tehtävät. Kun kokonaistehtävä ja siihen liittyvät kaikki sprintit on suoritettu, on viimeistään pidettävä retrospektiivi, eli kokous, jossa arvioidaan, miten projektissa onnistuttiin ja mitä kenties kannattaa parantaa seuraavaan kertaan. Koulussa reflektiokokouksen pito voi olla paikallaan myös sprinttien välissä. Scrumissa on kolme pääroolia, joista ensimmäinen luontuu mainiosti opettajalle. Scrum Owner, eli tuoteomistaja, on nimittäin projektin tilaaja, joka määrittelee, mitä tavoitellaan ja miksi. Tilanteen ja tarpeen mukaan hän voi osallistua myös sprinttien ja tehtävien kuvaamiseen ja määrittelyyn, mutta varsinaisesti se on toisen pääroolin tehtävä. Scrum Master suomennetaan useimmiten tiimin vetäjäksi, joka kuvaakin hyvin tämän oppilasroolin luonnetta. Hän vetää ja ohjaa niin sanottua kehittäjätiimiä, joka toteuttaa projektit ja kaikki sen sprinteissä toteutettavat tehtävät. Tiimin vetäjä ei niinkään ole perinteinen pomo, vaan sujuvan tekemisen takaaja. Hän keskittyy siihen, että kaikilla on oikea tilannekuva, sopiva tehtävä työn alla ja että koko projekti etenee linjassa kuin hyvä rugbyjoukkue. Tiimin vetäjä johtaa puhetta kaikissa kokouksissa. Scrum Masterin tärkeä tehtävä on kommunikoida riittävästi Scrum Ownerin kanssa. Yhdessä he valmistelevat suunnittelukokoukset, vaiheistavat tehtäviä ja jakavat niitä tekijätiimille. Varsinaiset työt tekee kehitystiimi, joita koulukontekstissa voi olla useampiakin. Erillisessä Delphoi Scrum-videossa esitellään kaksitiiminen ratkaisu. Tiimijäsenet on mahdollista roolittaa projektin mukaan samantapaisesti kuin työelämän tiimitkin. Delphoi-tutkimuksessa tulevaisuudessa vahvistuvat taidot ja osaamiset jaetaan kolmeen keskinäisriippuvaan pääryhmään. Ensimmäiseen, subject-oriented, sijoitetaan kunkin yksilön subjektiiviset ja henkilökohtaiset oppimis-, mukautumis- ja kehityskyvyt, joilla on vaikutusta siihen, miten kukin osallistuu huomisen kansalais- ja työelämään. Tähän kategoriaan lasketaan 7 persoona- ja temperamenttiperusteista valmiutta. Tässä dimensiossa Delphoi tukee oppilaiden erilaisia lahjakkuuksia ja taipumuksia tarjotessaan monenlaisia arvokkaita rooleja toimia ja oppia. Toinen tulevaisuustaitokimppu, object-oriented, on suhteessa siihen, miten kukin suuntautuu kulloisenkin tehtävään tai toiminnan kohteeseen. Kyseessä on 5 erilaisen osaamisen ryhmä, jossa kyse ei ole vain kyvystä itseohjautuvasti muodostaa tietoa kohteesta tai selviytyä itsenäisesti tehtävästä, vaan kyvystä käyttää opittuja taitoja, sosiaalista ympäristöä, että muuta toimintaympäristöä monipuolisesti tukena kohti tavoitetta. Delphoin toiminnallisuus, autenttisuus ja tavoitelähtöisyys tukevat toisen kategorian kohdetaitojen kehittymistä kaikkien 5 osaamisen osalta. 3/4 osaamisen ryhmä kuvaa yksilön kykyä itse organisoitua ja mukautua sosiaaliseen ympäristöönsä, omiin yhteisöihinsä ja laajemmin yhteiskuntaan. Mukanaan sekä sopeutumiseen että aktiiviseen vaikuttamiseen liittyviä valmiuksia ja taitoja, joiden kehittämiseen Delphoi tarjoaa 3 osaamiskimpusta kaikkein eniten mahdollisuuksia. Erityisiä tulevaisuustaitoja nimetään 16.
Delfoi-paneeli arvioi niistä kutakin niiden tärkeyden mukaan. Osaamiskohdalle on merkitty tulevaisuustaidon saama keskimääräinen pistemäärä, kun maksimi on 5. Koko listan kärjessä ovat kommunikaatio- ja yhteistyötaidot, jotka ovat myös Delfoi-pedagogiikan kovaa ydintä. Yhteisötaitojen vastapainona yhtä korkealle arvostetaan yksilön kykyä toimia autonomisesti ja itseohjautuvasti. Vihreillä ympyröillä on rengastettu 6 tulevaisuustaitoa, joiden kehittämisessä Delfoi-pedagogiikka on vahvimmillaan. Punaisella pisteellä on poimittu esiin 6 tärkeimmäksi arvioitua taitoa. 1/2 merkityistä osaamisista on yhteisiä. Enempikin katvetta syntyy, jos oppiva kehitystiimi pääsee yksittäistä projektia pidemmälle jatkamaan ryhmäoppimistaan. Jatkuvassa ryhmäoppimisessa vahvistuvat etenkin itseohjautuvaan toimintaan, sujuvaan työnjakoon ja asioiden reflektoimiseen liittyvät kyvyt. Muutaman vuoden voimassa olleet yleissivistävän koulun opetussuunnitelmat korostavat laaja-alaisten osaamisten tavoitteita ja sisältöjä, joita varten koulutyötä on osittain organisoitu uudestaan sekä toiminnan että ajan ja tilankäytön suhteen. Opetussuunnitelmassa osaamiset on niputettu eri tavalla kuin Delfoi-tutkimuksessa, mutta yhtäläisyydet on silti helppo tunnistaa. Ilmiötyyppisen oppimistoiminnan lisäksi Delfoi-tekniikka soveltuu pitkäkaariseen koulukulttuurin muokkaamiseen, esimerkiksi Dewey-mallien demokratiakasvatuksessa ja opetussuunnitelmissa mainitun ekososiaalisen sivistyksen yhteisömuotoisessa tukemisessa.